Moi vaan, mä oon Pena Helsingistä, Suomesta ja oon ollut täällä 4 viikkoa Interactive Spanish-kurssilla ja ei voi muuta kuin suositella tätä kurssia, että mä saanut täältä, mä en puhunut aikaisemmin yhtään espanjaa, nyt mä puhun jo tosi hyvin ja täältä saa materiaalit ja täällä on tosi kiva tää pariskunta, joka tätä pitää. Me ollaan käyty ympäri kaupunkia ja täällä on kaiken näköistä vähän semmoista niin kuin epäperinteistä opettelua, mutta jutellaan hirveästi ja pelataan ja niin edelleen, niin se on monipuolista ja mielenkiintoista ja suosittelen kyllä ihan täysillä.